Norjan merellä napapiirin pohjoispuolella kohoavat Lofottien ja Vesterålenin saariryhmät. Ne tunnetaan koskemattomasta luonnostaan, tuntureista, merestä ja kauniista poukamista sekä kalastajakylistä. Yli 150 vuotta sitten apteekkari Peter Möller havaitsi, että näiltä luonnon kauniilta seuduilta löytyivät parhaat raaka-aineet kalanmaksaöljyyn. Möller kalanmaksaöljy valmistetaan tuoreen arktisen turskan maksasta, Jäämeren elinvoimaisesta turskakannasta. Jäämeren turska elää Barentsinmeren arktisilla alueilla, mutta se vaeltaa kutemaan Lofottien ja Vesterålenin vesille joka vuosi helmikuusta huhtikuuhun. Tämä ajanjakso on jo vuosisatojen ajan ollut Lofottien tärkein kalastuskausi. Line da, som är ägnad med räkor. Här är 300 gropar i line och sånt som fiskar har varit den sista tiden så har vi fått en 3 upp i 400 kilo per stam då. Päivän saalis viedään käsiteltäväksi rannalla sijaitseviin kalanperkaamoihin. Kala perataan ja ravinteikas maksa otetaan talteen. Turskan maksa sisältää luontaisesti runsaasti omega-3-rasvahappoja sekä A- ja D-vitamiineja. Ne ovat terveydelle tärkeitä ravintoaineita. Tuore turskan maksa viedään höyrytislaamoon raakaöljyn uuttamista varten. Tämä mullistava kalanmaksaöljyn valmistusmenetelmä on Peter Möllerin keksintö vuodelta 1854. Processen är stort sett den samma, så egentligen så är det inte skett så väldigt mycket. Men det är väl egentligen den processen som ger den bästa kvaliteten. Kalanmaksa valutetaan altaisiin ja kuumennetaan vesihöyryllä. Noin 12 minuutin höyrytyksen jälkeen maksasta alkaa erottua ravinteikasta raakaöljyä. Levran som vi producerar utav torsken, den är under ett dygn gammal ifrån fisken kommer och till den blir producerad. Och därmed får du god kvalitet. Raakaöljy, joka täyttää tiukat viranomaisten ja Möllerin asettamat laatuvaatimukset, kuljetetaan Ballstadiin. Kalanmaksaöljy säilytetään tankeissa, joiden suojakaasu pitää raakaöljyn tuoreena, kunnes se kuljetetaan Peter Möller-tehtaalle Osloon. Det är väldigt viktigt att levra blir tatt färsk. Då får du god tråd. Peter Möller-tehtaalla kalanmaksaöljy jalostetaan lopulliseen muotoonsa. Öljy käy läpi perusteellisen, mutta hellävaraisen puhdistusprosessin. Se poistaa tehokkaasti kaikki vierasaineet, kuten mahdolliset ympäristömyrkyt, mutta säilyttää terveelliset ravintoaineet. Turskan pyytämisen ja kalanmaksaöljyn pullotuksen välillä Möller-kalanmaksaöljystä otetaan 8 kertaa erilaisia laadunvarmistusnäytteitä. Då analyserar vi både för olika oxidationsvärden för att se att tran är bra kvalitet och omega-3-innehåll och vitaminer. Ja, vi sjekker jo flaskene manuelt, altså visuelt, da, ved å se på etikett for- og baksida, det står riktig på. Sjekke korken, at den er skrudd riktig fast. Men mesteparten av det som foregår skjer automatisk da. Möller-kalanmaksaöljyä on myyty Suomessa jo vuodesta 1928 lähtien. Se on Suomen vanhimpia ja käytetyimpiä terveystuotteita. Möller-kalanmaksaöljy sisältää luontaisesti ainutlaatuisen yhdistelmän omega-3-rasvahappoja sekä A- ja D-vitamiineja. Nämä elimistölle välttämättömät ravintoaineet vaikuttavat sydämen toimintaan, immuunijärjestelmään ja nivelten kunnon ylläpitoon.
Sverige.